No niin, morjesta taas. Ajattelin tällä kertaa näyttää tämmöisen projektin, mikä on tullut tehty tuossa jo joitain vuosia sitten. Tässä on tämmöistä kierrätystä niin sanotusti käytetty tässäkin, niin kuin omalle tyylille vähän sopii. Tai näin on huomannut, ei se ole välttämättä tietoinen valinta ollut. Eli tämä on pulverimaalausuuni. Uunia tehty muun muassa tämä ulkokuori, niin vanha löpöpytty. Tämä oli puhkin ruostunut ja ei enää sopinut siihen käyttötarkoitukseen. Niin tästä tuli tämmöinen uuni nyt tällä kertaa. Tämä on niinku 9 kW sähkövastukset on täällä sisällä. Ja alhaalla on puhallinmoottori. Se kierrättää tätä ilmaa tuosta vastuksen läpi tuonne uunitillaan sitten. Ja siinä on niin kuin sisällä sitten oma peltikuori, jotta vanhaa kattopelttiä. Ja sitten on teräksestä tehty runko teräsputkista ja eristen välissä sitten ulko- ja sisäpuolella, että mahdollisimman tehokkaasti lämpes. Joita kuvia tässä minulla on tästä tekovaiheesta, mutta semmoisella perunalla kuvattu, että ei näistä mitään hirveästi selvää saa, mutta siinä on tosiaan putkirunko tehty tuonne sisälle ja villaa työnnetty sitten täytteen, minkä vaan pystyy ja sitten sisäpuoli pelti tuohon päälle. Kierrätysmateriaalista tosiaan melkein kaikki, että tähän ostettiin muun muassa tämä PID-säädin ja jotta muita sähkökomponentteja uutena Kiinasta. Ja tuo vastukset, niin ostin Harvian kiukkaan. Muistaakseni sekin oli käyttämätön, mutta niin kuin yksityiseltä ostin sen kohtuu edullisesti ja siitä otin tosissaan ne vastukset tuonne sisälle. Siinä oli ensin yksi puhallinmoottoriversio tuommoista pienestä hallipuhaltimesta, mutta siinä ei riittänyt teho niin kuin ollenkaan. Ja sitten laitettiin tämmöinen, mistä ei löytynyt tämä sähkömoottori. Se on niin kuin kiilahihnalla tuo veto tuolla ropeille, että ei niin kuin lämpe tuo moottori. Mutta tuossakin on pikkusen alitehonen, se ei mennä jaksa niin kuin lähteä liikkeelle. Että kestää jonkun aikaa, että se syttyy. Mutta sitten kyllä ilma kiertti. Upon ikkuna on siinä, että näkee sisälle, miten sillä keitokset etenee. Ja tämä kahva on tässä niin kuin sitä varten, että tämä on jonkun verran lämpenevä tämä. Eli kun se käytössä lämpenevä tämä runko, sitä ei meinannut saada kiinni eikä auki, niin tuolla sopi vipuvartta sopsulettu. Eli tänne mahtuu niin kuin mopon runko esimerkiksi ja auton vantteet, että semmoiselle on mitoitettu. Toinen valokin pallaa, toinen ei näköjään nyt jostain syystä palaa. Eli tuolleen tuo moottori siinä menee jonkun aikaa ennen kuin se lämpenevä ja lähtö niin sanotusti piele. Varmaan vähän niin kuin alitehonen tai liian iso välitys. Tämä seis totta kai on. Ja tuosta sopi laittaa niin kuin lämpöjä pessä.
Pakkasta on näköjään nyt vajaa 3 astetta teille. Sähköt on tehnyt ihan sähkömies. Mies, että pitäisi olla kunnossa ja tosiaan voimavirta johdolla sopi, kun syötetty virran tuohon. Se tuolta alhaalta niin kuin tavallaan puhaltaa tänne päin sen ilman ja sitten tuosta niin kuin ottaa. Se muistaakseni alun perin pyöri just toisinpäin, niin sillä on tuonne ohjuriläppä, että se ei puhaltanut suoraan tuohon kappaleessa niitä pulvereita pois. Mutta sitten käännettiin toisinpäin tämä pyörimissuunta, että se, kun se aina lämpötila nousee ylöspäin, niin nyt se tavallaan niin kuin ylhäältä ottaa sen lämpimämmän ilman ja lämmittää vielä ja tuupi sen niin kuin mieluummin alas, että se mahdollisimman tasaisesti lämpöis. 3 lämpömittaria on täällä, että pystyy vähän seuraamaan, että mikä siinä on, niin kuin missä kohdassa kappale roikko, että se lämpötila on oikein niin kuin siinä kohdassa. Täällä on tämä ruisku, mikä mulla on, eli tämän Eastwoodin pulverimaalaus ruisku. Ja siihen on tuossa niinku, tää kun on jenkkiläinen, niin siinä on 110 volttinen systeemi, niin siinä on muuntaja tuossa. Ja sitten on paineilmalle, se niinku paineilmaa vaatii tämäkin. Paineilmalle on kerääjä ja tuo paineensäätö. Ja tämmönen on itse se pyssy, että siihen tulee tuohon alas tuo purkki, missä on se pulveri ja se sieltä niin kuin paineilma ottaa mukaan. Ja tässä päässä sitten on tämä metalli, mikä niin kuin varraa sen pulverin. Eli siihen pitää maadotuspiho laittaa siihen maalattavan kappaleeseen ja se sitten niin kuin sähkömagneettisesti imeytyy se pulveri siihen maalattavan kappaleeseen. Ja sen jälkeen, kun se pulveri on saatu siihen kiinni, niin tökättää uunin. Siinä on aina maalikohtaisia lämpötilaeroja, niin oikein lämpötila uuni ja tänne 10-20 minuuttia vähän riippu maalista ja se sullaa tavallaan sitten se pulveri siihen. Tuossa on tuo kuppi siihen maaliruiskuun. Täällä on sitten joitakin maaleja. Tää esimerkiksi tämmönen, mikä tää on, Dark Glossi. No tässäkin lukee esimerkiksi 10 minuuttia 180 astetta. Tuossa on oranssia. Se on tämmöisiä tuluppia, millä saapi reikiä, että se ei mene sinne väärään paikkaseen. Tuossa on niinku kromijauhetta. Ohjekirja. Antaa tuossa vähän aikaa jurnata, että lähtee tuon puhallin päälle, niin näkee miten se hurisee sitten. On tällä tullut maalattu niinku kromikehät tuohon Volvon vanteessiin tuolla kromipulverilla ja ihan ne sinällään niin kuin, ei tietenkään mikään oikeata kromia vastaan, mutta silleen niin kuin auton vieressä seisot ja katot, niin kyllä se niin kuin kromilta näyttää. Muutaman talven se kesti, niissä sitten se ruostui, kun talvin suolat vei. Ja yhdet peltivantteet on kaverille maalannut ihan perus mustaksi ja jotta muuta pientä, että on vähän jäänyt vähälle nyt tuo maalaus. Et siinä ehkä suurin syy on siihen, että tuo ruisku itsessään pitäisi pikkusen tehdä patentteja siihen, että se toimisi paremmin. Et se kyllä toimii, mutta siinä on niinku semmoinen ongelma tässä. Tässä versiossa ei ole sitä tuon voltin jännitteen säädintä. Et siinä saattaa tulla siellä metallikappaleessa semmoinen terävä nurkka esimerkiksi, niin sinne tulee joku sähkömagneettinen kenttä, niin se ei se pulveri meinaa mennä millään sinne reunimmaisen nurkka, niin se on sitten hankaloittaa tavallaan sitä, kun sitä et saa nätisti joka paikkaan tasaisesti. Että toisessa kappaleessa se immettyy tosi hyvin joka paikkaan, mutta
joissa tulee sitten niitä ongelmakohtia. Et siihen on joku muistaakseni tehnyt muun muassa reikiä tuohon imuputkeen, että se vähän eri tavalla se ilma ottaa sen pulverin mukaan ja erilaisia noita turpaosia, että se niinku, vähän se ilmanvirta olisi erilainen ja pitäisi kokeilla joskus vähän päivittää, mutta nyt ei ole kerennyt maalailla eikä ole semmoista maalattavaa ollut, niin se on jäänyt vähän pienemmille osille. On sitten ihan tuommoinen vanha sähköuuni, jos niin kuin keittiössä oleva normisähköuuni, niin semmoiselle pikkuosille niin on näppärämpi lämmittää kuin tämä iso, että tässä kuitenkin kestää jonkun aikaa, että tämä sen parisataa astetta saapii tuonne sisälle. Nykyisin nuo pulverimaalauksia tekee nuo firmatkin ja ne ei hirmu kalliita yleensä ole, että ei välttämättä nyt ihan kannata kaikkia ruveta tämmöistä itse rakentamaan. Että mutta joskus kun se idea ja inspiraatio iskee jostain, esimerkiksi hylätystä öljytynnyristä, niin jotenkin se idea sitten siitä tuli ja että semmoinenhan se pitää saada jo. Ei kun tekemään. Silloin se on toteutettava itsensä, kun se inspiraatio tosiaan iskee. Vaikkei aina olisi ihan järkeä niissä hommissa. Nyt alkaa kiihtymään tuo puhallin. Puhallin pikkuhiljaa, että kohta sillä pöhinä käypi. Lähtiäsi. Kyllä muuten ilma liikkuu. Ja tullo on lämmin. Täälläkin imu käy. Semmoinen vanhan projektin esittely tällä kertaa. Kyllä näitä aina laajasta laittaa näitä projekteja on. On, että kaikkea sitä on joskus aika riittänyt. Välttämättä nyt en lähtisi tekemään, mutta onnistuu pulverimaalas kotona, jos on tarve. Kyllä sillä joku mopo pitää joskus maalata vielä. Sitä käyttöä varten se vähän niin kuin on tehty. Pitää sitten, kun jossain vaiheessa tulee sopiva aihio ja aikaa siihen, niin maalata tuossa. Eipä tässä muuta tällä kertaa. Katsellaan taas. Moro!